Data, minkä rekistereihin, esim. Tuoterekisteriin tai asiakasrekisteriin, voidaan siirtää tietoa toisten ohjelmien tekemistä tuote- ja asiakasrekistereistä. Tämä tapahtuu siten, että toisen ohjelman tiedostoista kopioidaan tai haetaan tiedot datamiken vastaavaan tiedostoon. Toisen ohjelman tallentama tuoterekisteri voidaan siirtää seuraavasti. Oheisessa esimerkissä Excel-taulukossa olevat tuotetiedot kopioidaan datamikeen. Voit soveltaa näitä ohjeita myös muihin ohjelmiin, kuten LibreOfficeen tai OpenOfficeen. Esimerkiksi osoitetiedot voidaan samalla tavalla siirtää datamiken asiakasrekisteriin. Huolehdi, että taulukossa ei ole tyhjiä rivejä tai kaavatietoa. Tallenna Excelissä tieto DBF-tiedostomuotoon datamiken hakemistoon. Anna tiedostonimeksi esimerkiksi testi.dbf. Poistu sitten Excelistä ja käynnistä datamike. Yleensä taulukkolaskentaohjelmat lukitsevat käyttämänsä tiedostot siten, ettei niitä voi muilla ohjelmilla käyttää. Tämän vuoksi tiedosto tai ohjelma, kuten Excel, pitää välillä sulkea. Ensiksi tarkista, että datamiken hakemistossa on oikea tiedosto ja datamike pystyy lukemaan sitä. Päävalikossa paina Käsittele tietokantaa ja valitse äsken tallennettu testi.dbf. Se näyttää olevan kunnossa ja datamike pystyy sitä käsittelemään. Poistu takaisin päävalikkoon painamalla Esc. Datamiken päävalikossa paina nappia SLO asia kautta LVI tiedostohaku. Esiin tulevassa ikkunassa katso, että sopiva tiedosto on valittu. Tässä esimerkiksi datamiken tuoterekisteriin tuodaan Excelissä tietoa. Valitse valikosta DBF3 tietokanta ja paina OK. Ohjelma kysyy seuraavaksi sen tietokannan nimeä, josta olet siirtämässä datamiken tietoa. Tässä esimerkissä käytetään testi.dbf. Valitse se ja paina OK. Esiin tulee uusi ikkuna. Ikkunan tällä puolella on Excelissä tehdyn tiedoston tietuet. Nämä tietonimet ovat yleensä Excelin ylimmällä rivillä. Voit vilkaista testi.dbf-tiedostoa painamalla Katso tiedostoa nappia. Seuraavaksi valitaan datamiken kentät. Vasemmasta valikosta valitaan kenttä, josta tiedot siirretään datamiken vastaavaan kenttään. Kannattaa yleensä katsoa välillä, mikä on sopiva. Voit myös valita kahden kentän tiedot menemään yhteen kenttään datamikessa, kuten ohessa. Ikkunassa on kaksi ruksattavaa kohtaa. Toinen niistä on tyhjänä kohdetiedosto ensin. Tämä on syytä olla ruksattu, jos luot kokonaan uutta tietokantaa datamikeen. Jos siinä ei ole ruksia, tämän esimerkin Excel-taulukon tiedot siirretään jo olemassa olevan tiedon jatkeeksi. Ikkunassa oleva T-koodilisäys pitäisi olla aina ruksattu, vaan tietyissä erikoistilanteissa se ei ole ruksattu. Kun kaikki on selvää, paina OK. Ohjelma näyttää siirretyt tiedot datamiken taulukossa. Paina Esc, niin pääset takaisin päävalikkoon ja voit sieltä käsin katsoa, miltä tiedot näyttävät datamikessa. Nyt kaikki on selvää ja voit käyttää haettuja tietoja datamiken kanssa. Voit myös käsitellä taulukkolaskanto-ohjelmaa datamiken tiedostoja suoraan. Ohessa esimerkiksi LibreOffice taulukkolaskento-ohjelmalla käsitellään datamiken tuoterekisteriä. Katsotaan aluksi, miltä tuoterekisterin data näyttää datamikessä. Päävalikossa paina Asetukset ja tiedostot ja sieltä paina Tuoterekisteri. Tuoterekisteri on oma taulukkonsa, jossa on tiedot taulukkomaisessa muodossa. Itse ohjelmassa tuoterekisteri käsitellään korttimuodossa tai taulukkomuodossa. Nyt jos sama rekisteri avataan toisella ohjelmalla, voidaan siihen tehdä muutoksia myös siellä. Ohessa esimerkiksi LibreOffice. Täällä voidaan tehdä kaikenlaisia muutoksia. Yleensä data säilyy, mutta erilaiset kaavat eivät. Kannattaa kokeilla tallennusta ja katsoa, menikö kaikki oikein. Jotkut ohjelmat tallentavat tiedot väärin tai osittain väärin. Jotkut ääkköset tallentuvat eri tavalla ja numerot tallentuvat eri lailla. Jos esim. LibreOfficella tallentaa tiedosto, numeroihin saattaa tulla ylimääräisiä desimaaleja.